Siis nyt sit voitte sitten kuvitella. Oikein hyvää päivää katsojat, Roni Back tässä ja tervetuloa katsomaan hashtag kysy Ronilta sarjaa, jossa te lähetätte mulle snapissa teidän ongelmia ja mä vastaan niihin ongelmiin. Ja koitan ratkaista ne mun ammattitaidolla ja elämän kokemuksella. Istun koko elämän tietokoneella pimeässä huoneessa. Tietää tosi paljon elämästi silleen. Ja jos joku ihmettelee, että minkä takia mun silmäaluset on näin tummat, se johtuu siitä, että mä biletin eilen niin myöhään. Hei! Hyi, ette tätä kringen määrää! Tämä video on tehty yhteistyössä nuortenlinkki.fi-sivuston kanssa. Sillä sivustolla keskustellaan aiheista, kuten mielenterveys, koulu, käytännössä kaikkiin asioita, jotka vaikuttaa nuorten elämään. Keskustellaan siellä. Joten jos sulla on joku ongelma ja se ei valitettavasti päässyt tähän jaksoon, niin sä voit mennä laittaa sen myös sinne ja siellä on ihan niin kuin asiantuntijoita vastaamassa, joka on mun mielestä todella hyvä juttu. Mutta eiköhän mennä ensimmäisen ongelman pariin. Kuinka saada motivaatio kaikkeen? Korkeakoulu tuntuu ylitse pääsemättömältä ajoittain ja vie kaikki mehut, jolloin ei oikein ole intoa lähteä harrastamaan liikuntaakaan. Joo, samaistun. Aina ei ole motivaatio. Tuossa niinku viikkokin sitten mulla oli vähän semmoinen fiilis, että miksi ei ole semmoista niinku poltetta? Niinku, ei ole semmoinen fiilis, että nyt mä alan tekemään tätä hommaa, vaan silleen, että no joo, vois tehdä, jos jaksaa. Ei jaksa. No, mennään takas Sylvian kanssa nukkumaan. Miten mä itse kehitän mun motivaatiota on sillä, että mä otan semmosia pieniä voittoja elämässä koko ajan. Esimerkiksi tänäänkin mä oon herännyt 7:00, tehnyt nyt 3 videota ja kello on vielä edes 12. Ja se on mulle tosi kova suoritus. Ja sitten mulla on koko loppupäivä aikaa tehdä kaikkia muita. Eli kun mä oon niinku oikeesti tsempannut, tehnyt asiat oikein, nukkunut hyvin, syönyt hyvin, herännyt aikaisin. Mulla on semmonen onnistumisen fiilis siinä, mitä mä teen. Se motivoi mua. Tää tunne, että mä saan jotain aikaan. Ja mä ymmärrän, että opiskelussa on vähän eri juttu, että kun sun tavoite on vaikka olla lääkäri, niin sun pitää opiskella 10 vuotta, että sä pääset lääkäriksi, niin se on vähän eri juttu sinänsä. Mutta kaikki me tiedetään se tunne, kun sä oot oikeasti tehnyt jonkun asian eteen jotain. Että sä oot niinku istunut sen koulukirjan eteen ja lukenut sitä silleen ajatuksella läpi. Paljon aikaa ennen kuin teet vaikka läksyt kunnolla silleen tehokkaasti, mutta laadukkaasti, niin kaikki me tiedetään se fiilis, että on saanut jotain aikaan kunnolla. Koita miettiä, että miten sä saat semmoisen fiiliksen. Mulle esimerkiksi se, että mä menen punttisalille, tuo sen fiiliksen, että noni, nyt mä oon täällä pumppaamassa. Ja rauta nousee! En mä pysty enää. Niin kun mä lähden sieltä punttisalille, niin mulla on semmoinen fiilis, että mä oon saanut jotain aikaan, jotain positiivista. Hae sitä sun elämässä. Se motivoi. Toi oli yksi miljoonasta eri vaihtoehdosta, kuinka motivoitua. Saa nähdä, mikä on seuraavassa videossa. Toinen ongelma. Hashtag kysy Ronilta. Mua ja mun kavereita stalkkaa yhdet 9-luokkalaiset pojat. Me ollaan 8:lla. Ne pojat kävelee meidän ohi koulussa tosi monta kertaa päivässä, ja ne aina tuijottaa meitä aika pervoilla ilmeillä ja hymyilee meille. Miten niille voisi ilmaista, että me ei todellakaan olla kiinnostuneita niistä, koska me ei todellakaan olla. Vaikee, tosi vaikee. Koska tunnetusti jätkät on vähän niinku enemmän suorasukaisia, ja ne on just silleen, what up girl? Mä vinkkaan silmää tällä asian alla. Kun taas tytöt on silleen, what up girl? Jaa, moi moi. Really? Siis nyt sit voitte sitten kuvitella, se Joonatan tulee koko ajan mun luokse ja on silleen, ja mä oon silleen, että voit sä lähteä pois, mut kun mä en oikein keksi mitään tapaa, miten ilmaista sille oikeesti, että mä en oo kiinnostunut. Että toi sama juttu on kyllä mennyt aika pitkään samalla tavalla. Silloin kun mäkin olin nuori, niin pojat ei uskaltanut sanoa oikeesti, että ne oli kiinnostunut joistain, joten se taktiikka oli se, että katsotaan silleen. Kun taas tytöt oli silleen, että älä please kato mua, yök. Yksi hyvä taktiikka on se, että sanoo vaan niille suoraan, että hei, me ei olla teistä yhtään millään tavalla kiinnostuneita. Joka voi johtaa pieneen semmoisen konfliktiin, että sitten ne jatko tosiaan, ei me nyt teistä lehmistä olla kiinnostuneitakaan, koska me ollaan koviksi ja meillä on muuten brain blasters täällä taskussa, haluatteko te? Ette saa, koska nämä on meidän. Toinen tapa on se, että ei anna vaan niille niinku mitään huomiota, että kun ne kävelee ohi, niin sit ootte vaan silleen, juttelette kavereiden kanssa ihan niin kuin normaalisti, kun ne kävelee ohi silleen. Ja te ette anna niille mitään huomiota, ei ne hirveän pitkään sitä jaksa tehdä. Toki sen ensimmäisen vaihtoehdon pystyy muotoilla vaikka niin, että mä en ole ihan varma, miksi te aina tuijotatte meitä, mutta jos te jotenkin tykkäätte meistä, niin me ei ole kiinnostuneita, pahoittelut. Niin jos joku on siitä silleen, no niin senkin siidaripississ, haista siinä kun ne kokkanen. Vai mitä ne yläastelaista aina keksiikään. Jotain niin ovelaa ja näppärää. Niin sit ootte vaan silleen, että no niin, okei. Perusjonnei taas, pärisemäs joo. Mut yleisesti ottaen, jätkät, miehet, pojat, poitsukat, sori. Olkaa please kohteliaita naisia kohtaan. Älkää nyt viittikö, oon mä niin symppis, tiedän. Mut siis oikeesti, mitä nuorempana sä sen tajuut, että naisia pitää kohdella ja muita ihmisiä ylipäätänsä pitää kohdella
hyvin, niin suakin kohdellaan paljon paremmin ja sua arvostetaan. Koska silloin täällä mä oon käynyt jossain ylä-ala-asteis käymässä ja sit jotkut jätkät haukkuu naisiin, niin kuin vaikka millä sanoilla. Mä oon vaan silleen, että come on, ei toi oo coolia. Et sä millään tavalla oo cool, jos sä oot naiselle silleen BNH, silleen wow, tosi classy dude, classy, sä oot oikeesti just niitä hyviä äijii. Jatka samaan malliin, niin saat them ladies. Niin tää on teille kaikille pojille. Hymyilkää, olkaa mukavia naisia kohtaan ja ylipäätänsä ketä tahansa kohtaan. Kukkahattu täti Roni iskee taas. No niin, ja kaikilla on taas kivaa, hymyilkää, maailma on kiva paikka, kierrättäkää. Älkää vaihtako alkkareita. Joo, sen ja sitä rataa. Seuraava ongelma! Mä ehkä tykkään jostain tyypistä, mutta se asuu eri kaupungissa kaukana mun kaupungista. Sad face. Joo, kaukosuhteet, ne on erittäin hankalia, mitä nuorempi sä etenkin oot, koska silloin te ette näe hirveän usein. Totta kai internetin välityksellä, Skypein välityksellä, kaikkien puheviestintä, Messenger, sosiaalisten medioiden kautta pystyy olla yhteydessä ihmiseen, joka asuu kauempana. Mutta siitä ehkä puuttuu se intiimiys, eli se, että te oikeasti näette ja ootte yhdessä. Mä oon ite aina ajatellut sillä tavalla, että nyt kun etenkin on vielä nuori, niin mä ite asun Helsingissä ja täällä on Dem Ladiesä ja niinku pilvin pimein. Niin miksi ihmeessä mä alkaisin seurustelemaan jonkun kuopiolaisen kanssa ja sit mun pitäisi ravaa Kuopioon ja takas niinku koko ajan ees taas. Et mieluummin mä etin ihmisen siltä samalta asuinalueelta. Niistä pystyy olla ja nähdä ja tehdä asioita. Eikä tarvi miettiä sitä, että no niin, no siis nähdäänkö me tänä kuukautena vai ei? No en mä jaksa tulla sinne saakka. No en mäkään. No mut hei, lähdellään sydämiä WhatsAppissa. Se on tosi, tosi seurustelua se. Et mun neuvo on se, että jos sä oot vähän nuorempi ja sulle ei oikein mahdollisuutta lähteä koko ajan matkustelemaan ees taas, niin pidä se ihminen kaverina. Pidä se sun lähellä. Ehkä tulevaisuudessa te opiskelette vaikka samassa paikassa tai teidän tiet vaan kohtaa ja te ootte silleen, että hei, muistaks silloin nuorempana, kun me juteltiin? Ai että, mä olin silloin tiiäks vähän ihastunut suhun. Oikeesti? No niin mäkin olin. No, haluat sä lähteä mun kanssa kahville? Tommosia tapahtuu. Ja usein moni nuori on sitä mieltä, että niin mä tapasin mun elämän rakkauden. Oikeesti mä menen sen kanssa naimisiin. Me hankitaan 2,5 lasta ja kissanpentu ja koira mökkijärven rannalta. Ja sit me ollaan siellä silleen big happy family. Kaikki on hyvin. Mut voi sanoa, että harvoin se ensimmäinen suhde päättyy siihen, että te ootte naimisissa koko loppuelämä. Mut ei sitä koskaan tiedä. Mut sanon vaan tälleen nyt ääneen tän jutun. Ei tarvi alkaa taas niinku huutamaan anteeksi. Anteeksi! Ja viimeinen ongelma. Olikohan se kolmas vai neljäs? Moi, mun kaveri haluaisi nähdä yhden jätkän, joka asuu vieressä kämpässä ja tutustuu siihen. Mun frendi kävi tänään aiemmin jo siellä ja kysyi leivin paperia. Se pitää viedä takas, joten on syy mennä sinne uudestaan. Mietin, että miten se mun frendi pystyisi tutustua siihen paremmin, eikä sille, että se on hirveän awkward. No ensinnäkin, mun friendin naapurissa on yksi tyyppi ja se haluaisi niinku nähdä sen, mut sit mä en uskalla mennä, se mun kaveri ei uskalla mennä. Come on, se oot sinä, ei se tarvi sanoa, että joku sun kaveri jotain leivinpaperi juttu, joo. Mut oikeesti tosi hyvä idea, että jos sun naapurissa on vaikka kun Dem Ladies ja sä oot silleen, what a lady, niin toi on hyvä taktiikka. Pyydä jotain sokeria, leivinpaperia. Toi oli vielä hyvä, että sun pitää viedä se takas, niin sit voit niinku vähän probaa, katsoa sinne asunnon sisään, että okei, sille ei näy mitään sylviä asiaa taustalla. Sit oot silleen, no moi. Saamme leivinpaperia, mun loppu. Sit sä voit vähän katsoa sen reaktiosta kans. Ehkä se jäbä on jopa niin viisas, että se niinku näkee rivien välistä ees pikkasen. Yleisesti ei näe. Oletetaan nyt, että se jäbä ei ole niinku tajunnut yhtään mitään. Se on ollut vaan silleen, tässä on mun leivinpaperit, tuo takas. Mä en pysty tehdä valmis pizzoja ilman mun leivinpaperia, joten please tuo se nopeasti takas. Mut nyt sä oot hakenut sen leivinpaperi, saanut pientä small talkia kehiin ja sä oot menossa sinne uudestaan. Mitä tehdä? Mitä tehdä? Mä en oo miettinyt mitään valmiiksi, joten nyt pitää alkaa tästä niinku tyhjältä keksiä. Keksin yhden hyvän. Sitten kun sä viet sen leivinpaperin sinne takas, niin sano, että no mä leivoin tossa vähän pipareita meidän pikkujoului varten, että kiitti tosi paljon oikeesti, että sä niinku pelastit tän koko projektin. Ne on nyt uunis, että sit kun ne on valmiit, niin mä voin tuoda sulle pari sitten maistiaiseksi mielelläni, jos sä haluut vaan. Et sit sulla on taas syy mennä sinne uudestaan ja teidän välit ehkä vähän lämpenee ja se jäbä ehtii ehkä miettiä, että okei, me ollaan nyt nähty kahdesti yhden päivän aikana mun naapurin kanssa, ehkä se vähän niinku tykkää musta. Ja samaan aikaan kysy siltä, että mikä sen nimi on. Kysyt sen etunimen, sit sen oves lukee sukunimi.
laitat sen Facebookiin, katsot onko sillä tyttöystävää, mitä se oikein tekee, kuka se on, katsot sen Instagramin, katsot sen rikosrekisterin, katsot sen kaikki jutut, kaikki tiedot läpi, totta kai, kuka nyt ei niin tee. Koska jos sillä on vaikka tyttöystävä, niin se on vähän awkwardia niin kuin ravaa sinne ees taas, joten tee se stalkkaus, se on ihan fine. Kukaan ei tuomitse, kunhan sä et jää kiinni, ja no, te voitte syyttää vaikka mua. Sit jos sä jäät kiinni stalkkauksesta, niin voit sanoa vaan, että se oli Ronin vika. Mun yksi kaveri Roni, se on ihan täysi idiootti, joo, se vaan stalkkaa kaikki, vitsi mikä törkeä tyyppi. No mut siis tällä mä tekisin. Kap kap kap. No tässä on tää leivinpaperi, kiitti tosi paljon. Mikä sun nimi olikaan? Ai Jalmari, oikein hauska tutustua. Katso silmiin. Mun nimi on Ronja, noin, kiitos kiitos. Ja muuten, tosiaan, mä leivoin vähän pipareita meidän tulevaan tyttöjen iltaan. Ja ne on nyt uunissa, mut sit kun ne on valmiit, niin mä mielelläni toisin sulle palkkioks pari maistiaista, jos sä vaan haluut. Sit se äijä on kuitenkin silleen, että no ei oo pakko, niin sä oot silleen, ei mä vaadin oikeesti. Kuule Jalmari. Sä oot sen ansainnut. Sä oot herrasmies. Sä oot tosi komea. Tee mun kanssa lapsia. Smooth. No mutta tää video oli tässä näin. Painakaa sitä tykkäystä, jos haluatte lisää. Kysy Ronilta neuvoja. Ja laitakaa tosiaan ongelmia mun Snapchattiin. Ja kertokaa kommenteissa, että miten toista ratkaissut näitä tilanteita. Onks me ihan väärässä, onks me ihan oikees. Joka tapauksessa kiitos teille kaikille, että jaksitte katsoa tätä neliskanttista naamaa tässä näin. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.